Tervetuloa takaisin junailun pariin. Minä olen Tuomas ja toi kaveri tuossa on veturi. Mä oon väliin niin vitsi, koska mä yllätän ittenikin. Toi, joo. Ahaa, sä et pystynyt tulemaan rappusi ylös. Aika meitä... helvetti vieläkö. Noin, kaksi kärpästä yhden liskulla ja enempää on patei siihen. Oi voi. Kumminkin, joo, me oltiin täällä, mä munasin ja mä kuolin ja sitten me tultiin, tuon me luettiin viimeksi. Ja mä en edes muista, minkä takia mä kuolin. Jotain tyhmää mä tein taas tapani. Hei, teitä oli se enemmän. Sussa ei lue mitään vai? Saisinko mä ton samaan nippuun? Tässä kävi taas pieni moka. Täällä on niin paljon ötökkää, ettei oo tosikaan. Tän vois varmaan hoitaa edelleen jotenkin vähän paremmin, mut... Mä en tunne sanaa hoitaa paremmin. Noni. It's gone. Se yksi meni nyt tonne, sille ei voi mitään. Yes. Se hoiteli sen ja mä melkein kuolin. Stage kertaa 03. Status. Done. Foreman's comment. The cargo is ready. Check the shaft fastenings. Okei. Okay. Mä menen muuten hoitelemaan sen pikkupaskan, koska... Me joudutaan tulla... Hitto! En oo huomannut, että se... Kusipää oli tos. No niin, hyvä. Mä menen täältä, koska... Mä haluan nähdä vähän, mitä muuta on käsillä. Joo. Hyvä. Sitten tää viimeinen. Jäski täytyy hoitaa sillä. No. Noin. Tää ei voi olla kauhean hyvä. Vaihe 4. Status delayed. Huh? Foreman's comment. The production is being shut down. All work in the second facility is halted. Belus AX-02. Kyllä mä luin sen suomeksi. Kestäkää. Reactor is to be placed in the isolated container for personal safety, waiting for the further instructions. No se on kiva, kun se heiluu tos. Fuck yeah. Tule, tule. Mä muistin, että tää putoo vähän helpommin, mutta ei se sit ilmeisesti pudonnut helpommin. No. Noni. Se vaatii vähän useamman iskun masuun ennen kuin se putos. Huh. Onko se joku linkki, että toi meidän hieno reaktori pitää, ensinnäkin se on valunut tosta toi, mutta se pitää vähän samanlaista ääntä kuin mitä mä kuultais aikaisemmin. Nyt tää pelisasruot sit antaa mulle jotain porkkanaa tämän kaiken saakelin jälkeen. Metropole Upper House. The Frank Frost, head of Rail Factory E5K Station. Plugger code.
5534. No niin, hyvä. Anna taskuullisi koiraa, niin mitäs täällä on? David, I understand, but we have not a single operational Belus yet. I will repeat, I sent one working train north for evaluation and tests. I'll file a detailed report as soon as they send it back. We are not interested in backing a project that leads nowhere. Do you realize the price we paid to get hands off these reactors? Out of thousands of who were sent for it, only 7 came back. We can't just throw them away. We are our legislation banning any tech from the first visitation area from use. I'm sorry. Alkaa näiden juniakin historia vähän niin kuin tulemaan. Mä en ole ikinä ollut näin kiinnostunut junista. Nyt mä olen. Okei. Meillä on yksi haulikopati. Nyt täytyisi pelata viisaasti tää loppuosa. Joo, onneen siinä vaan. Mä voisin nyt mennä tosta. Huhhuh. Ketäs sä olet? Okei. Se ei ole nimi. Se on ok. Mikä sä olet? Hiljainen mies. Okei, sekin käy. Wait. Jo en aikonutkaan ampua. What is this train? Se on sellainen dieseljuna Helsingistä. Me oltiin menossa Vaasaan, mutta sitten se homma vähän peruuntui ja niin edelleen. This can't be. Kyllä, se on diesel. Mä tiedän, sä oot varmaan vihreä, niin sä et tykkää siitä, mutta... Sori, mutta sähköjuni ei oo just nyt. Okei. Okay. Ei, mitä sä sinne menet? Mä tahdon, että sä metsi. Mä haluan, että nyt me suksitaan täältä. Kipikapi, kipikapi, vittuun. Nonne. 5534. Mä huomasin muuten, että tää on DLC:kin. Hitto, se on vähän. Mä pitää ajan viiksistä vähän pois. Mä haluan kutittaa koko ajan. Tosi ikävää. Niin toi, mä huomasin, että tää on DLC:kin. Ja mun mielestä hiukan onnistunut DLC, kun mä katsoin sitä. Täytyisi varmaan hommat se jossain vaiheessa. Niin toi, katteli, että... Noi. No okei, toi perimmäinen jätkä kuolee sit just nyt. Niin... Katteli tosiaan, että se oli tehty ihan täysin erilainen, mitä... Noi, niinku, yleisesti noi... Nää tämmöset kaikki. Et ei se ollut niinku enää, mä ajattelin, että okei, se on samaa junajuttua taas, mutta ei ollut. Mä olin niinku ihan älyttömän yllättynyt. Okei, mut kuolee 2 henkilöä pian. Se on moro. Okei, mä haluun ainakin yhden haulikopadin ja sikakauheesti noit ja mä en varmaan saa haulikkoja. Mä saan noitakaan. Well, tough shit. 2 henkilöä kuolee, no ainakin kun me päästään mihinkään. Mä olen hyvin pahoillani, mut siinä nyt se käy niin. Se on mun rahastani taas pois. Tuskin tässä mun enää kauhean pitkällä ollaan menossa. Okei, okay. Nyt mä kerkeen kun tää on tässä, niin... Man White, Thornton's son are... jotain. We need a doctor. Mä tiedän. I think old David easily can be replaced. Mä olen hyvin pahoillani, mut jos teit vaivaa kuolema, mä en voi auttaa. Mut jos teit vaivaa nälkä, niin mä voin auttaa, koska meillä ei ole enää niinku, tippaakaan ensiapupaketteja täällä. Mä sijoitin panoksia enemmän kuin teihin matkustajia. Mä oon hyvin pahoillani, että toi... Sä siellä etupäässä tulet seuraamaan sun kaveris jalanjäljissä hyvin... pian, toi... Elämä kerkee sit hyviäkkiä juoksee tonne nappaa tosta noin ja... Jos nyt selviäis, on se kiva, kun ei nyt kaikki kuolis aina. Tuleeks mä nyt pääteasemalla vai... Pääseks mä taas taistelemaan?
Jumalauta, kun mulla on yhtään saatana patei. Mulla ei ole mitään muuta kuin saatana kaksi haulikopatia ja muutama, yksi täys lipas ja yksi ylimääräinen luote, ei yhtään ensiapulaukku ja my swinging cock. Like what? Play snowballs? I got bottle stashed from yesterday. Uhuhu. Se oli varmaan minä siellä toisessa päässä. Tuli vaan tosta uhuhu mieleen. They have interns practicing at such stations where trains arrive once a year. This station is very weird though. It was commissioned for an old man living in a mansion on the mountain top. Reminds you of anything? Maybe he drinks blood and sleeps in coffin too? I hope not. Yo, come see me today. Tule katsomaan minua tänään. No minäpä tulen. Te olette piirrellyt jotain mielenkiintoisia juttuja. Okei, mä toivon, että tää ei oo mikään. Koska niinku mä saan muuta ihan aikuista oikeesti, kun rupeaa loppumaan. Ahaa! No toivottavasti se ei oo mikään vampyyri, koska mut rupee... Hello? Yes! Pistooli ammua. Voi Jeesus sentään, mä olen niin onnellinen. Mitä mä sain sieltä? Mä en aika haulikopate, eli siis ei minkä ensiapu mitään, siis täysin hyödytä. Okei. Ja taaskin tää peli onnistuu tarjoamaan muut, vaikka tää on täysin 2D. Me tullaan tosta varmaan myös jossain vaiheessa, koska tää peli. Noni. Meillä VR:llä ei koskaan päästy näin ylös. Kiva tää kuin linna. Okei. Mä olen sit virallisesti spooked. One must still have chaos within oneself to give a birth to a star. Oh, se oli aika tommosta niinku... En koske. Mä oon nähnyt niin monta kauhupeliä tässä nyt, että mä tiedän mitä on tapahtumassa. Hei, paperi. Theodore. Ja sen mä en osaa, en tiedä. On täällä. Enough, I shall decline even your position and personal connection with the council members. Can't affect my decision. I am afraid to be informed that letter with your proposal was passed directly to the general prosecutor. My hopes are that we will not spare you. Investigators will arrive. Prepare to welcome them. Martin. Hieno teksti. Okei, mä pääsen tästä tänne, mistä on yhtään mitään hyötyä. Haha, mitäs täällä on? Viskiä kivillä. Hei, mitäs siinä? Reports. Profession of vivisection. Miksi? Sitten täällä on vöhkisyystä. Ei. Päästi takakautta viinikellariin. Hei! Food. Täällä on kamera, mä huomasin vasta. Okei. Okay. Kun mä tiedän, että jos mä soitan sitä kelloa, niin sitten tää tulee yhkiksi joka puolelta. Tai... Ahaa! Okei. Okay. Mä katoin, joo. Mun täytyy mennä soittaa sitä saatana kelloa. Mm.
Okei, tämä seuraa ihan liikaa Resident Evilia, tämä peli. Ai! Avain. Mitä se kello sitten teki? No niin, mä menin soittaa sitä turhaa. Fuck me, sideways. Tää on niinku mun, mä voin sanoa, että mun VR-papereihin. Mun... Siis tää on suoraan sitä Resident Evilista. Mun resumeihin, CV:hen ei kuulu, että mä junan ajamisen lisäksi menen kuolemaan ton alakertaan. Vittu, mä käytän haulikkoa, saatana. Ja muisit ohi. Home. Se on mun koodi. No se viimeinen ei sit niinku tahtonut millään niinku ymmärtää, että se täytyisi kuolla. Okei, siellä on koodi. Ja mä meinaan tutkia tää paikka, koska te rakastatte sitä, kun mä saan turpaan. Ja mikä setti? Hyvä. Sä kuolit heti. Otetaan se koodi sit. 6297. Metropole Opera House to Simon Davies, Head of Personal Station 02-02 T Plucker Code. Ja varmistus ja bla bla bla. Hei, mitä sulla? Uniform, okei. Okay. Sä näytit tolta ihan uudelta. Mitä sä? Ei ekoilla treffeillä tommosia. Kiva juttu. Nyt. No hyvä homma. Tää tulee niin tappamaan mun tää homma, et... Mä voisin niin paljon vaan lähteä täältä. Mä en tiedä mink... Oikeesti, kuinka pitkältä tää menee? Ei mulla, niinku, mulla ei ole panoksia tähän hommaa yhtään. Mä en ainakaan mene tonne, koska äskettäinen selitys, koska mulla ei ole panoksia tähän hommaa yhtään. En mä vites tähän lähtee poieskaan, mutta mä katsoin, jos mä näen pääseekö tuon samaa paikkaa jostain muualta. Vai onks tää nyt niinku ihan hyvä? Mä en meinaa avaa tota ovea ainakaan vielä. Koska mulla ei oikeesti ole... Mulla ei niinku aikuista oikeesti oo tota... Pateja eikä mitään muitakaan hauskoja. Call the sky. Okei. Okay. Mihin viitorina paikka? Hei, It didn't work! Mikä ei toiminut? Can you even understand me? Joo, mä ymmärrän englantia ja suomea. Mä olen VR:ltä. It didn't not work. Okei. Okay. Se yritti varmaan tai kuolemattomuusseerumiin tehdä jotain huukeer, sit se asiasi ihan kauheesti, et... Mhm. Mulla on yksi haulikokuti. Mä saan pudotettua ton yhden varmaan. Mua ottaa noin pienet nää juoksevat kaikkeista niitä päähän.
en mä tähtäisi taas onkin ihan mihin sattuu. Okei. Okay. Tää yhden ison mä saan kyllä tästä niinku varmaan niistettyä. Kun mä saan vaan tarpeeksi välimatkaa. Noi. Jos mulla olisi healthy enemmän, mä olisin mennyt tutkia totakin, kun mua kiinnostaa tää paikka, mut sit taas... No niin, nyt mä sain medikitin, okei. Okay. Tää muuttaa niinku... Haist home. Suck a dick. Fuck you. Ja kaikki muut niitä asioita, koska... Matusvare ei lähde tohon leikkiin mukaan enää. No way, no how. Pystyks mä pudottaa tän vaan? En pysty. Ja taas kerran, I told you so. Nyt me lähdetään vittu. Nyt mä tutkee kaikki. Fuck this place. Matusvare on niin pois täältä, ettei oo tosikaan. Heippa vaan hei ja kaikille hyvää kesää ja niin edelleen. Pitäkää saatana pullanne. En ole kiinnostunut tuotteesta. 6297. Hei hei. Joo. Me hypätään Tuomas veturiin ja siellä on ilmeisesti yksi kuollut kaveri, koska... Mulla on edelleenkään varaa hiilat ketään. On hyvä juttu. Hei, menikin hyvä. Ime. Haise pahalle saatana, en mä ois halunnutkaan sua hiilaa. Kusipää. Mä ruokin teidän sit ainakin. Että sä tiedätte. Ei puuttuuks mä tyks... Eikö niihin se kuulu? Joo, aivan. Mä ruokin teidän nyt ja sit sen jälkeen mä menen pelaan taas minipeliä tää. Oi vittu, mä hiukan vihaan tätä. Tässä on varmaan kuin helpompi tapa tehtää, mut... Oi kiitos. Luojan kiitos. Mä haluun nyt katsoa, saaks mä tehtyä itselle nyt yhtään mitään. Sillä aikaa, kun tää juna hajoo käsi. Mulla on 10 noit. Mulla on yhtään noita, mä saas tehtyä. Mä saan tehtyä muuton medikiti. Mä saan tehtyä, no medikitti, se on niinku... Se on ehkä semmonen ainoa... ainoa asia, mikä niinku... Mun elämäni pelastaa tässä enää. Jee. Hittumaan hyvä tässä minipelissä. Puhutteko te jotain mielenkiintoista? Ette, hyvä. Mä oon miettinyt, mitä tapahtuu, jos mä en pysähdy tuohon kyseisellä stationilla. Okei, okay, fuck this. Ei! Noin. Meneekö mä sit niinku ohitte seuraavalla station, pystytkö mä skippaamaan, tuleeko sit joku erikoinen endingi tai jotain muut vastaavaa. Mä tajusin jotain, että ei kuinka paljon panoksia. Mulla on tyhjä shotguni. No. Onpa haasteellista, jos se muuta. Mihin hemmetin stationilla mä nyt tuli? Hero? We are almost out of water. I'm going to ask the commander if we can have more. We will be back in 20 minutes. Okei, okay. Mä saan... Mitäs? Where is the guardian?
Okei, okay. Ei mitään muut vihjeet, eikä paperilappuun seinässä. Miten usko? Hei, mitäs tuossa? That moron from the eastern base is not getting it. I filled out this missile report for him. Let him return to Metropole. Erase the writing. Aha. Haistakaa home. Te vasta voittekin haistaa se home. Ja haha! Tää peli vihaa mua niin, niin paljon, ettei oo tosikaan. Didididididididi. Aha, okei, okay, hyvä. Joo, ei. Tähän on varmaan kuin hieno temppu, mutta sanotaan, että ei ole. Kerrankin mä etän ampumat ihan vaan sen takia, että mulla ei ole. Yes. Take that. You bastards! Pääsikö sä mihinkä muualla? Ei, tietysti. Täytyy tutkia kuitenkin. Okei, tää on kuin military base, missä selvästikin kaikki on mennyt enemmän ja vähemmän päin helvettiä. Racks ja medikit. Hyvä. The rocket is ready to launch. Await orders. Okei. Okay. Jeesus on olemassa. Eikä siinä paljon luoteja. Scrap, mitä? Mä taisin just tappaa kaikki. No, ei se mitään. Mä olen ollut Matus Vare, täältä Final Station. Me nähdään tulevissa jaksoissa. Se on moro.